Niitä roklaan sinne siirtelemään. Juu, hei, kannetaan ensin puita äiti lämmittää tuon leiviuunin. Niin sieltä, mistä niitä otetaan? Hei, kun tehdäänpä silleen, kun mä otan rukilla, jos me pääsen, niin me ajan tuo säkin tähän lähelle, niin kato hyvää kantaa. Eikö se ole ihan hyvä idis? On. Hyvä. Semmosta. No terve. Meillä on vähän niin kuin melkein talvi saapunut tänne Kesälahelle. Pikkusen tämmöstä lumen härmää. Ollut pakkasta muutamana päivänä ihan sille rapsakasti. Yhtenä aamuna ollut 9 astetta. Olko se silloin niin kuin eilessä aamuna? Lauantai-aamuna. Joo. Nyt alkaa mennä jo vähän lussalle ja jonkunlainen sadealue on jostain saapumassa tuolta. Pitäisi kohta sadeella koko loppupäivä. Niin semmoista. Niin. Vähän semmonen tarkoitus nyt, että otetaan puut tuolta kuivurista pois. Meillähän on siis semmonen puukuivuri ollut tässä, niin on kuivattu puuta. Siinähän ei ole mitään järkeä, mutta on niitä kuivattu kuitenkin. Ja olisi tarkoitus vaihtaa sinne uudet säkit. Ja otetaan nuo ja samalla sitten vähän tuonne tuvalle leiviuuniin puita, niin äiti kävi lämmittämään levin uunia. Katsotaan, jos Sumitomo käynnistyy. Ajetaan vähän reunemmalle. Noin. Siitä se lähtee. Nyt sitten kokeillaan, että päästäänkö tuonne oveen eteen, niin meillä on vähän lyhyempi matka. Kanto puuta tuvaa. Elikkä tuo mäki ylös. Tässä on vähän umpikumipyörät ja tuommoiset silestoonit, niin tää on pikkusen huono nousemaan, mutta katsotaan miten käy. Aika sopivasti. Siihen se jäi. Pikkusen kylmänä repöttää. Niin. Joo. Tossii vähän paksumpia kahta. Aha. Joo. Aini leiviuuni. Niin. Loput halliin vaan mahtuuko tuohon? Ai mihin? Tuo Ei mahu halliin vielä joo. Hirmu tärkeä. Oho. Se laitoitkin noin päin. Fiksua. Olkaa hyvä. Ne on vähän lyhyempiä 30 senttisiä. Kyllä ne pallaa. Eikös tuo puu palaa ne lyhyempänäkin? Valaa
alamäkeen se kulkee. Siis voi se ihan kiinni siihenkin. Niin luulis nyt pääsevän alamäkeen ainakin. Vie säkit halliin ja sitten otetaan, tuolla on vielä pari säkkiä, niin vaihdetaan tuonne kuivuriin ja semmoista. Nyt on hyvä aika ostaa trampoliineja. Mä kävin Maurille ostamassa trampoliinin, kun tuo vanha vähän repees ja siis käytetty, mutta siisti. Käytännössä tähän aikaan kun ostaa, niin, tai ne on melkein jopa annetaan ilmoituksia, että porukka ei kehtaa käydä säilyttelemään. Niin semmonen vinkki, jos joku miettii ensi kesälle trampoliinin ostamista, niin nyt jos vaikka kahtelee valmiiksi, niin saattaa saada ihan silleen purettunaakin. Tääkin oli purettu, niin ei jos isossa paketissa talvellakaan säilytellä. Sitten me kölkötellään halliin. Siinä on se grilli, muista sitten. Oo, nyt muistan. Joo. Marko laittaa jontikan käyntiin, kun nuo säkit tuolla semmosessa paikassa, että tällä trukilla ei tarvi sinne kyllä tarjoutuu, niin on jontikalla nostettavaa tuolla kuivuriin. Oho. Just lähti kääntiin näköjään. Meillä on tässä nyt näitä säkkiä jokunen. Nää pitäis siirrellä Meinaatte, että tuonne tehdään sit vähän tilaa, että me saa jontikan tähän talveksi sisätiloihin ja näin, mutta nää on toistaiseksi tässä, kun tuotiin tähän halliin, kun on kuivaa tässä. Varmaan viiään tohon mökeillekin suoraan noita nyt sitten, niin saadaan ainakin yksi säkki per aina mökki, niin saadaan pois niitä tosta eestä. Mutta semmoista, mitä kuuluu Markolle. Ei, pyhä päivä. Mietin noita puusäkkejä, että kestäisikö ne, ainakin jos laittaa lankut väliin, niin voisi kestää päällekkäin, ei ehkä sellaisena. Joo, kyllä me jos tuonne laitetaan, niin pitää laittaa päällekkäin sitten. Ottaa nuo jatkopiikit, niin noilla yltää nostamaan sitten ujuttamaan. Kyllä. No niin. Jeppis jee. Niin tosiaan 20 säkkiä kun me tehtiin silloin. Sitä me laski, että 20 muistaakseni, vai 18. Voi olla sitä ruokaa. No viimeiset 2 on nyt jäljellä, eli sitten ne on kaikki kuivattu. Ne on kuivurin kautta kulkenut ja tosiaankin ne, no ei se nyt oikeastaan nyt on silleen kun pörssisähkö ollut, niin aika lailla sen aina nollasähkö aikaan pyörittänyt tätä ja tietysti siirrosta joutuu maksamaan, mutta ei se niinku ihan, otahan nyt tuo silloin syyskuun laskukaan, niin monta kymppiä poikennus siitä tavallisesta, mitä meillä yleensä on. Ja sitä on hankala sanoa, että paljon tämä osuus nyt siitä on, koska meillä on tuolla vähän noita muitakin tiloja, hunajan pakkaustiloissakin lämmitykset ja muut, mitä ei niin normaalisti pietä, niin ollut nyt. Mutta tää on ollut hyvä systeemi. Mutta se on niinku todettu, että 2 säkkiä kun tähän laittaa, se on ehkä kaikkein tehokkain. Tää väliseinä lasketaan alas. Sitten on tuo rakennuskuivain.
Ja tää ideahan oli tosiaan, kun monet sitä ei silloin tuntunut ymmärtävän ensimmäisissä videoissa, mutta tässä on siis tämmöset verkot, tommonen väliseinä ja tuohon työnnetään nyt säkki aina verkkoa vasten. Ja sitä varten tää pressu nyt sitten siihen säkkien päälle, että se kulkeutuu tästä, se ilma imeytyy niiden säkkien läpi. Se menee tuolta taustapuolelta ja nämä puhaltimet puhaltaa sen tänne takaisin. Ja tää Timco nyt poistaa sit sen kosteuden siitä ilmasta. Eli semmonen niinku ajatus siinä. Ja löpöpuhallinta vähän aikaa aina alussa pitänyt piellä, kun kylmät puut on tuotu tänne. Ne kun lämpenee. Sen jälkeen sitten tää Timco tuottaa lämpöä tänne jonkun verran. Täällä pysyy semmonen aika hyvin 25 astetta. Silloin lämpimämmillä keleillä jopa 30 ilman mitään erillistä lämmitintä. Niin tää lämpötila ja kosteus kyllä irtoaa hyvin. Se on 2 päivää ja ne on nuo säkit kuivia. Päivässä tullaan tuo 65 litraa saavi on ollut tuossa ulkona, niin vettä täyttää. Tosin täytyy huomioida, että nuo ei ole ihan tuoretta nuo koivut, vaan ne on tommosta vähän niinku inte vähän kuivanutta. Jaa, jokohan se olisi jontikka nyt sen verran herkistynyt tuossa, niin saadaan säkit siirrettyä. Tulee energiakuluista tämmöisessä. Niin on ja keväällähän ne pääs tehdä. Se on typerää touhua. Keväällä seuraava typerä touhu eli säkki hakemassa. Heittele kyytiin, se oli muutama tippunut. Siinä taisi olla semmonen lava alla, minkä pystyy nostamaan viikeillä, että ei tarvii lenkeistä, niin ei tarvii tähän sitten.
asia sinne, kun sulla on voimaa. Jaa. Ei se on kylläkin sitä voimaa. Ei tää kääntyy. Kääntyy se. Nyt vetää syli tänne. Joo, siinä onkin leveä lava nyt alla, nyt saat ollakin tarkkana. Siitä ei siis semmosen. On se. Taitava kaveri, ei ongelma. Voihan me sen juntata, kun me on aika kova junttaa. Anna mennä massaa sinne. Tutu lavaa. Mennään tuo johto. Nyt vauhti. Se on siinä. Laitetaan ressu jotennis. Kodahan asettuu. Niin. Tässä ei oo mitään järkeä. Tässä ei oo mitään järkeä. Tää on näyttää höpötistä. Nyt me muuten tyylisen saavikives tuolta. Ajattelin, että ei oo jäätyä. Niin kyllä. Ei muuta silloin vaikka 9 astetta pakkasta, niin aamulla kun menin katsomaan, ei se ollut jäätynyt. Eikä se ole pirtua asiassa. Ai niin, se on pirtu, joo. Siinähän ne nyt on. Ei muuta kuin seinä alas. Yläksi. Eihän me laitoin sitä alaa. Siinä tuo löpöpuhallin tuonne puolelle. Hyvä sijoitella tänne. No laita sen kohdalle. Pikkusen laitetaan tälle pinnalle tätä paremmin notiivistamaan. Noin. Ei tarvii muuta kuin punaisesta katkaisimesta vaan. Mie huomasin, se riittää sillä pienemmälläkin lastauksella se. Okei. No niin. Nythän meillä on täällä lapisäkit. Tää on aika örmy. No nyt lähti puhaltimet pyörimään, mutta ilma rupesi liikkumaan. Tää on siis aika örmy tää hallipuhalli tämmöiseen tilaan ja mekin alussa mietin, että uskaltaako tätä edes. Piti vähän seurata. Mut kun se tänne puhaltaa, mä ajattelin, että kuumeneeks tuo seinä ja muuta. Mut tässä on niin kovaa tää ilman kierto, että se vettää tosta, niin ei nää kuumene yhtään nää nurkat tässä. Niin. Mutta ei tätä oo silleen valvomatta jätetty päälle, että yötkin niin tuo Timko on ja puhallukset, mutta tätä ei kehtaa yöksi jättää. Vejää vaan, siinä on löysää. Niin Timkoon tuli virrat. Tuosta lyövää tänne. Ne on pikkasen avannut näitä ilmastointiventtiileitä. Vähän tulee vähän kuitenkin ilmavaihtoja tuo. Kai se nyt pikkusen jättää pakokaasuhaikkuja. Vähän saapi happea tuo sitten. Tuo palaamisseenkin. Ihan tuolle karvan verran raalle. 85, mutta tuo nyt päivittyy tuosta. Pitää, me jätään tuota Timkoa vähän. Tiedätkö tuon?
vähän Lämpötila on alhainen vielä. Oo, siitä se nousi. Siinä on meillä mittari, niin Joo. nyt on 8. Siinä on äsken 3,1, se on jonkun verran lämmennyt. Oo, no äkkiähän se tuommoinen puhalin nostaa. Se tuolla löpöpuhaltimella semmosen 30 vähän reiluun nostaa tuon lämmön. Pelittää. Kunhan jotain. Käymme sitten seurailemassa. Niin tyhjensit se sen? Saaveri. Niin. Tyhjensin. Joo. Siellä oli ton verran, ehkä 15 senttiä. Niin, sinne Se on jäi. tyhjä. Ei niistä paljon irronnut enää noista. Mä ajattelin, sitä lähtää jäähän, mutta eikä se on nyt jo kovimmat pakkaset ohi. Eikös tuu nyt ala lussalle vientämään? Jaa, tupa näyttää lämpiävän, niin tarkenee. Joo, niinhän tulta jo savu nousi. Onko hyvä trampoliini? On. Ai että. Näyttää olevan. Mut jees. Pistäkähän peukkuu videolle, jos tykkäsitte. Kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palataan taas. Ei kun morjes. Siellä on tulee uunissa.